No niin, terve taas. Täällä on Mr. Game Over. Me pelataan Minecraftia. Mä oon aloittanut tätä mappia vähän jo. Tän mapin nimi on Mr. Game Over. Kuten varmaan arvelettekin. Mä veikkaan, että nää tehdään näin. Nää portaat. Joo. Kyllä tehtiin. Jes, mä oon hyvä. Ihan mahtava. Ei tosta tarttunutkaan. Nyt taitaa tulla aamu. Otetaan miakkalulle toi ovi tosta noin. Vitsi. Tossa. Otetaan XPtä. Jumma Creeper. Hei Creeper, tuu tänne. Voi vittu, se räjähti. Mä en osaa vielä. Creeperit on hankali. Ai kato, skeleton. Nyt te kuolet. Kato, oi, mä oon hyvä tappaa. Uä. Kato, oi juma. Vitsi, mä oon hyvä. Tää on ihan mahtava peli. Minecraft. Kannattaa pelaa. Hyvä haavikko. Nyt tonne mennään. Hyppää. Vähän tipu veteen. Sieltä uimaa tonne. Kuole. Pää. En se osunut siihen, mitä ihmettä. Minne mä oon uimassa oikein? Tuo on pelottava. Tossa. No tossa. Hakataan nää tästä. Jes. Ironi. Lisää ironi. Muuta hakkaa täällä kivihakulla. On parempikin hakku. No. Sitten kattoo, onko täällä ylhäällä mitään hauskaa. Olisiko täällä tavaraa? Voisi kyllä merkitä nää matkan varrella. Noin, tuossa on merkki. Toivottavasti tää ääni kuuluu hyvin. Nälkä takas. Mä oon nälkä, voi kakka, pitää tappaa jotain eläimiä. Oi, lehmä! Juokse poika, juokse. Ui, mä koali takataan aika. TV-pauha, kaveri lähettelee viestejä. Ihan vitsi hauska. Otetaan nää koalit tästä nopeasti. Vitsi on paljon. Ei nää. Nää on vikat varmaan. Joo. Vitsi korva kutittaa. Noin. Se on hoidettu. Sitten uima. Täällä on paljon ruokaa. Nyt ollaan niin nälkäiset, ettei mitään. Kato, heti kuoli. Säkin kuolet heti. Kato, oi juma. Tapoin se yhdestä. Toi ikkana kuolee. Ai. Nyt on nälkä. Meikä kuolee. Ruokaa. Syö se. Mä tappan sut. Sä kato, kuoli nyt. Kato, lisää ruokaa. Se on monta beefiä mä sain. Mitäs täällä? Possuja. Ei tänne! Mä en halua kuolla. Mä olen nuori kuolemaan. Toivottavasti olisi lampaat voisi tehdä sängyn. Hei! Taas melkein tipuista. Ois viidakko. Mulla on kyllä ruoat aika vähissä. Mä tiedän sen. Tai nälkä. Mitä toi tuohon? Come on! Nyt syödään. Mennään paistaan, niin saadaan enemmän niinku nälkää pois. Meikä on niin nälkäs, ettei mitään rajaa. Koulussakaan ei nykyään saa ruokaa. Sitten paistamaan.
Piivit on hyvin paistettuna. Nyt sit tulee beefi. 3. Voisi tehdä kyllä toisen uunin tähän. Tai no 3. Ai niin. Satanen. Tuohon noin. No. Sitten otetaan nämä possut tänne. Onko nämä possut? Raakaa possulihaa. Joo. Mulla on nälkä. Tuliko nämä piivit jo? Jes. Tekis jo. Oh, no. No. Nyt syödään tätä piiviä. On hyvää. Heti tuli täysille kaikki. Heti tuli nälkäpalkit täysille. Tuolla keväisellä kyllä jotain hauskaa. Nyt mennään tänne kaivelee. Jossain on vanha kaivas lähellä. Ui juma! Mä kuolen.